Yleinen käsitys kristiuskon varhaisesta leviämisestä, joka monilla, ainakin monilla, joille ei ole niin positiivinen näkemys kristinuskosta, on se, että jonkinlaisena niin kuin kontrastina kreikkalaisille pakanoille, jotka oli tällaisia todella filosofisia ja sivistyneitä, niin kristinusko sen sijaan oli tämmöinen epärationaalinen ja pääasiassa tunteisiin vetoava uskonto, jonka takana ei ollut mitään vankkaa filosofista teoriaa ja joka levisi lähinnä kouluttamattomia ja tyhmiä ihmisten keskuudessa, jotka ei ollut niin perillä pakanoiden filosofisista argumenteista, vaan oli alttiimpia tämmöisille helvetillä pelottelulle ja muille ton kaltaisille niin kuin hyvin voimakkaasti tunteisiin vetoville käännytystyön keinoille, joiden yläpuolella vähän älykkäämmät ja koulutettummat ihmiset yleensä on. Ja sitten totta kai lopulta keisari Konstantinos sai jonkun psykoosin tai jotain ja kääntyi kristityksi, ja sitten kristinuskosta tulikin hyvin nopeasti jo tämmöinen valtion voimankäytön ja hallinnan väline ja näin edespäin. Nietzscheläinen analyysi vaihtuu hyvin sulavasti tällaiseen melkein niin kuin strukturaaliseen marksilaiseen näkemykseen. Mutta tosiaan, että kristinusko ei missään kohtaa oikeastaan ollut mikään niin kuin oikea vakavasti otettava älyllinen tai filosofinen liike ennen kuin siitä vasta joskus keskiajalla, jolloin kaikki koulutetut ihmiset oli käytännössä pakotettuja toimimaan niin kuin kristinuskon puitteissa, ja me aletaan ekan kerran vasta nähdä jotain tällaisia vähän sivistyneempiä esityksiä kristinuskosta, niin kuin vaikka Pyhä Maximus Tunnustaja tai Tuomas Akvinolainen tai vastaavat hahmot. Tämä on totta kai kuitenkin poleeminen ja täysin vajavainen käsitys niin kuin todellisista tapahtumien kulusta, mitä tulee varhaisen kristinuskon leviämiseen ja ensimmäisiin kristittyihin. Ihan jo esimerkiksi varhaisen kristinuskoon kohdistunut uskonnon sosiologinen tutkimus totta kai jo haastaa tätä yleistä karikatyyriä, mutta enemmän kuin uskonnon sosiologia, niin mua kuitenkin kiinnostaa asioiden filosofinen puoli. Oliko tosiaan niin, että kristinusko oli todellakin tämmöinen tyhmien ja kouluttamattomien tunteilla ajattelevia ihmisten uskonto, vai oliko kristityillä jotain sivistyneitä filosofisia kritiikkejä pakanauskonnoista tai juutalaisuudesta, jotka oikeasti haastoi jopa koulutettuja pakanoita? Millaista oli varhainen filosofinen dialogia kaikkein oppineimpien pakanoiden ja kaikkein oppineimpien kristittyjen välillä, jos sellaista edes oli? Tämän 3-osaisen videosarjan tarkoitus on tarkastella kristillistä filosofiaa ensin apostolia-aikana, siitä apostolisten kirkkoisia aikana ja lopulta 3. osassa vielä vähän laajemmin myöhemmän myöhäisantiikin ja keskiajan kirkon sekä myös neoplatonistisen akatemian aikana, ja osoittaa, että kristinusko on alusta asti ollut filosofisesti täysin vakavasti otettava uskonto, ja se on myös mainostanut itseään sellaisena. Nyt kristinusko totta kai on kokonaisvaltainen elämäntapa, ja kirkko on rakennettu ennen kaikkea marttyyrien verellä ja mystikkojen kilvottelulla ja viisaudella, eikä se missään nimessä ole koskaan ollut mikään pelkkä tutkijoiden tai filosofian liike, mutta tämä videosarja nyt pureutuu nimenomaan siihen filosofiseen aspektiin kristinuskon varhaisessa historiassa. PTV, yleisön pyynnöstä mun videot löytää nyt myös YouTubesta. Mä mietin, että pitäisikö mun keksiä tällainen joku oikea nimi vai jatkaa täällä Goofy A. Rotta Burger nimellä, joka itse asiassa juontaa juurensa vitsi ajalta, kun mä olin vielä yläkoulussa, uskokaa tai älkää. Mut oli mitä oli, mun kaikki vanhat videot löytyy YouTubesta kanavalta rotta.burger, se nyt on toistaiseksi ainakin sen kanavan nimi, ja tääkin video tulee sinne muutaman päivän viipeen, koska mä haluan eka vähän engagement varmaan TikTokissa. Me voidaan apostolien tekojen luvusta 17 lukea, miten kun Pyhä Paavali matkusti Ateenaan, joka oli kreikkalaisen filosofian niin kuin pääkalopaikka, ja siellä Ateenassa päätyi keskusteluihin epikuralaisten ja stoalaisten filosofian kanssa, jotka on siis kreikkalaisen filosofian eri suuntauksia, niin tässä keskustelussa on Pyhä Paavali tarttu kiinni tällaiseen ateenalaiseen perinteeseen tuntemattoman Jumalan kunnioittamisesta, ja sanoi edustavansa just sitä, mitä kreikkalaiset jo valmiiksi tuntemattaan palvoo. Tässä tuntemattomassa Jumalassa on taustalla esimerkiksi sellainen noin 600 vuotta ennen ajanlasku alkuun tapahtunut legenda, jonka mukaan Atena riivasi ruttoepidemia, joka ei lähtenyt pois, vaikka ateenalaiset oli yrittänyt jo uhrata kaikille jumalille, joita ne vaan tiesi. Ja se oli vasta sen jälkeen, kun ne alkoi jo käymään epätoivoisiksi ja päätyi uhraamaan niin sanotulle tuntemattomalle Jumalalle. Siis jollekin Jumalalle, jota ne ei tuntenut, mutta ne nyt ajatteli, että uhrataan nyt jollekin tuntemattomalle Jumalalle. Niin vasta sitten tämän tarinan mukaan se ruttoepidemia lakkas.
Tässä Pyhä Paavali tuo esiin sitä ajatusta, että kreikkalaisilla on jo jonkinlainen ymmärrys tai kokemus Jumalasta filosofian ja jopa niiden oma uskonnon kautta, mutta nyt Paavali tarjoaa niille mahdollisuuden syventää tätä ymmärrystä. Nämä kreikkalaiset filosofit on jo jossain mielessä päässyt käsiksi ajatukseen Jumalasta, eikä Paavali tarjoa niille mitään täysin uutta tai radikaalia tai vierasta, vaan tietysti mielessä auttaa niitä ymmärtämään niiden oma filosofia ja niiden oma historia ja omia myyttäjään paremmin. Siitä filosofiasta löytyy totuuden siemeniä, mutta siinä on keskellä iso Kristuksen mentävä aukko. Tässä puheenvuorossaan Pyhä Paavali myös kristinusko esitellessään melkein kuin huomaamatta esittää myös joitain erittäin osuvia kritiikkejä kreikkalaisesta pakanauskonnosta ja näin niin kuin modernista näkökulmasta katsottuna osoittaa sen olevan teologisesti paljon alikehittyneempi kuin kristinusko. Pyhä Paavali paljastaa tällaisen taikauskoisen ja aika primitiivisen taipumuksen näiden kreikkalaisten teologisessa maailmankuvassa, jos jumalat nähtiin jonain tällaisina antropomorfisina olioina, joilla on tarpeita ja joita voi lahjoa ja niin kuin mielistellä erilaisilla uhrilahjoilla ja joiden kanssa voi käydä kauppaa. Paavali sen sijaan on Jumalasta paljon filosofisesti kehittyneempi kuva jonain, joka on täysin kaiken inhimillisten tarpeiden ja puutteiden yläpuolella ja jolle ihmisille ei ole mitään annettavaa, vaan pelkästään pyydettävää. Paavali lainaa kreikkalaisen runoilijan Aratos Soloilaisen runoa Fainomena, jossa tämä runoilija kreikkalaisen jumalan Zeukseen viitaten sanoo, me olemme myös hänen sukuansa. Tässä Pyhä Paavali totta kai osoittaa oman kreikkalaisen kulttuurin ja kirjallisuuden tuntemuksensa, mikä ensinnäkin toisaalta imartelee näitä kreikkalaisia kuulijoita, kun tämä juutalainen puhuja tuntee noin hyvin niiden runoilijoiden tuotantoa. Ja toisaalta myös korostaa Paavali omaa asiantuntemusta ja tekee siitä vakavasti otettavamman puhujan näiden kreikkalaisten filosofian silmissä. Samalla Paavali kuitenkin yhdistää tämän siihen kristillisen ajatuksen siitä, että Jumala ei ole olento muiden joukossa, vaan Jumalan olemassaolo identiteetti ja tavallaan se ultimaattinen todellisuus. Koska ihmiset on luotu Jumalan kuvaksi, ihmiset ovat hänen sukuansa, niin kuin Aratos Soloilainen sanoi, niin tästä selvästi seuraa, ettei ihmisen fyysisestä materiasta tekemät patsaat voi olla jumalia, niin kuin nämä Paavalin kreikkalaiset kuulijat usko. Ihmiset ei luo jumalia, vaan Jumala luo ihmisen. Jumala ei ole materiaa eikä ainakaan mikä ihmisen luoma patsas, vaan materia ja myös ihmiset Jumalan ikonina on olemassa vain sikäli, kun ne osallistuu Jumalaan. Nyt, jos joku katsoo mun Pahan ongelmasarjan 3. osan, niin varmasti tunnistaa tämän ajattelun Jumalan osallistumisesta. Monille, jotka ei ole ehkä ikinä lukenut Raamatun tekstejä sillä ajatuksella ja keskittymisellä, jonka ne ehdottomasti ansaitsee, niin voi tulla yllätyksenä, että apostolien teoista löytyy näin edistynyt filosofista ajattelua Jumalan osallistumisesta, kuitenkin niin kuin satoja vuosia ennen kappadokialaisia isiä tai Pseudodionysiosta ja jopa yli 100 vuotta ennen Plotinosta. Me voidaan totta kai spekuloida, mitä filosofia Paavali oli mahdollisesti itse lukenut, mutta epäilemättä Paavalilla oli Jumalasta myös syvällinen kokemuksellinen ja niin kuin mystinen ymmärrys, joka tarjosi intuition näihin syvällisiin asioihin. Paavali vaikutti harjoittaneen hesykasmia tai jonkinlaista lakkaamatonta rukoilua, jota se myös opetti ekassa kirjassaan tessalonikalaisille, jotain mitä Herra itse myös opetti. Minkä lisäksi se harjoitti myös niin kuin ankaraa askeesia ja paastoamista ja muuta tällaista kilvottelua, jota se piti keskeisenä niin kuin oman pelastuksensa kannalta. Jälleen kerran niin kuin Herra itse myös opetti. Nyt lakkaamaton rukous, etenkin jos siihen liittyy jonkinlaisia hengitystekniikoita sekä tällainen ankara askeesi ja pitkäaikainen paastoaminen, on totta kai harjoitteita, joiden on havaittu johtavan erilaisiin niin sanottuihin poikkeaviin tajunnan tiloihin ja tuottavan, mitä voisi kuvailla mystisiksi tai uskonnollisiksi kokemuksiksi. Oli Pyhän Paavali ajalleen hyvin edistynyt teologinen ymmärrys mistä tahansa peräisin, niin me joka tapauksessa huomataan, ettei se missään kohtaa laita itseään tilanteeseen, jossa se olisi niin kuin joku tällainen epätoivoinen street preacher, joka tunteisiin vedoten anelee ihmisiä kääntyy kristityiksi, vaan sen sijaan Pyhä Paavali asettaa itsensä tasavertaiseen, jos ei jopa tietyssä mielessä korkeampaan asemaan näiden filosofian kanssa, ja tarjoaa niille oikeita ratkaisuja ja uusia mielenkiintoisia näkökulmia niiden filosofisia ongelmiin. Toisin kuin jotkut voisivat olettaa, niin tästä apostolien teoista me selvästi nähdään, miten Pyhä Paavali ei anna näille kreikkalaisille filosofeille mitään tunteisiin vetovaa itkuvirttä tai jotain anekdoottia,
vaan se filosofia moggaa nämä kreikkalaiset filosofit. Se ottaa niiden omat myytit ja teologiset uskomukset ja sanoo, että mulla on se puuttuva palanen tähän. Mulla on niinku oikeasti vastauksia teidän kysymyksiin. Nyt, jos sä et usko, että tätä keskustelua on oikeasti tapahtunut, jos sä et usko, että apostolien teot on luotettava historiaa, niin mä oon ehkä sunkaan eri mieltä, mutta sillä ei nyt tämän keskustelun kannalta ole sinänsä kauhean suurta väliä, koska oli tämä sitten oikea keskustelu tai ei, niin se, että apostolien tekojen kirjoittaja on päättänyt lisätä sen tähän kirjaan, kertoo siitä, miten se on halunnut brändää kristinuskoa. Se kertoo siitä, että millaisen kuvan se on halunnut antaa kristinuskosta ja pyhästä Paavalista, mikä on totta kai se, mitä me tässä pyritään selvittämään. Vetoako kristinusko ensisijaisesti tunteisiin vai järkeen? Miten kristinusko levisi? Nämä Paavalin antamat argumentit sopii yleiseen kaavaan, jos me katsotaan, miten Pyhä Paavali argumentoi kristinuskon puolesta apostolien teoissa. Se totta kai kertoo oman tarinansa tietynlaisena elävänä todistuksena siitä, miten Jumala voi muuttaa ihmistä, mutta se vetoo hyvin voimakkaasti myös argumentteihin ja ajattelumalleihin, jotka on edelleen tänä päivänä ihan täysin valideja ja tieteellisesti varteenotettavia, kuten lähinnä niin kuin ekskeettisiin ja pyhien kirjoitusten tulkinnallisiin argumentteihin juutalaisten kanssa ja sitten taas kreikkalaisten kanssa niin kuin, luonnolliseen teologiaan ja tavallaan niin kuin, teleologisiin todistuksiin Jumalan olemassaolosta ja tämän kaltaisiin argumentteihin. Tässä on jonkinlainen yritys kvantifioida, kuin usein Pyhä Paavali käyttää minkälaista argumentaatiotyyliä. Mielenkiintoista on myös tarkastella sitä kohderyhmän mukaan. Kuten näkyy, juutalaisilla puheessaan Paavalille ei ole yhtään filosofisia tai niin loogisia argumentteja, vaan noin 80% vanhan testamentin tulkintaan liittyviä argumentteja ja 20% anekdootteja ja silminnäkijätodistuksia. Mä laitoin tuohon erikseen vielä apostolien teot 24 ja 26, koska niissä on kyse enemmän kuin teologisista väittelyistä, niin enemmänkin melkein niin kuin oikeudenkäynnin kaltaisista keskusteluista, jos Paavali kuulustellaan. Mutta sitten tosiaan taas, kun Pyhä Paavali puhuu kreikkalaisten pakanoiden ja filosofian kanssa, niin kuten näkyy, jopa 80% argumenteista on filosofisia tai loogisia. Vaikka tässä totta kai on pienet otannat, niin tämä kertoo mun mielestä hyvin mielenkiintoisesti kuitenkin siitä, millä tavalla Pyhä Paavali selvästi ei ole niin kuin vaan yksi kasetti, jonka se vaan aivottomasti laittaa soimaan jokaisessa keskustelussa, vaan se valikoi omat argumenttinsa sen perusteella, kenen se puhuu. Me nähdään, että esimerkiksi juutalaisten kanssa Paavali argumentoi sitä, että luvatun Messiaan pitää olla kärsivä Messias esimerkiksi, eli me voidaan päätellä, että hyvin todennäköisesti Paavali on tässä esimerkiksi esittänyt omia tulkintojaan Jesaja 53. Jesaja 53. totta kai on tämä Jumalan kärsivä palvelija, jolla on ilmeisiä yhteyksiä Jeesukseen ja jonka kristityt uudelleen tulkitsi profetiaksi Jeesuksesta. Nykyään, ja siis kun mä sanon nykyään, mä meinaan niin kuin keskiajalla ja sen jälkeen, juutalaiset on siirtynyt enemmän sellaiseen suuntaan, että Jumalan kärsivä palvelija tulkitaan niin kuin personikaatioksi juutalaisista, niin kuin niiden koko etnisestä ryhmästä, ja tämä kertoo siitä, miten juutalaisten pitää kärsiä koko maailman syntien takia tai jotain tällaista. Tätä huomaa muutamassakin kohdassa, että kohdat, jotka kristityt tulkitsee kertomaan Jeesuksesta, niin juutalaiset tulkitsee kertomaan niin kuin juutalaisista etnisenä ryhmänä. Mutta antiikin aikana ja vielä keskiajallakin, niin myös juutalaiset tulkitsi tämän Jesaja 5.3 kertovan Messiasta. Niin kuin kaikki varmaan tietää, kristityt uskoo, että Jeesus on Messias, eli että Messias, jota vanhassa testamentissa niin kuin tiisataan, niin se tuli jo 2000 vuotta sitten ja oli vielä kaupan päällä itse Jumala, niin juutalaiset totta kai edelleen odottaa Messiaan tulon, on sitä mieltä, että se ei ole vielä tullut. Toki hyvä huomata, että kaikki nämä varhaiset rabbiiniset tulkinnat, jos Jesaja 5.3 tulkittiin kertoa Messiasta, vaikkakin juutalaisten ajatus Messiasta tai Messiaista on hyvin erilainen kuin mitä kristityillä, niin joka tapauksessa nämä juutalaisten tunnetut messiaaniset tulkinnat Jesaja 5.3 on kuitenkin tehty kristinuskon jälkeen, ja niissä todennäköisesti näkyy kristinuskon vaikutus juutalaisuuteen, eikä meillä ole mitään varmaa lähdettä, joka kertoisi meille, miten Jesaja 5.3 tulkittiin ennen Jeesusta. Paitsi ehkä Danielin kirjassa on vähän jotain Jesaja-tyylistä kieltä, jota voi tavallaan pitää tulkintana Jesajasta, mutta niin kuin esimerkiksi nimenomaan sitä, että tulkittiinko Jesaja 5.3 tämä Jumalan kärsivä palvelija Messiaaksi, vai miksi se tulkittiin, niin tästä meillä ei ole mitään voimakkaita lähteitä ennen Jeesusta. Jotkut tutkijat on tehnyt Kuolleenmeren kääröistä sen hyvin epävarman tulkinnan, että ehkä Qumranin yhteisössä olisi ollut jo jonkinlainen ajatus kärsivästä Messiaasta, mutta tällä ei mun mielestä ole mitään vahvaa näyttöä. Saattaa ehkä olla, että jotkut esseenit teki ton tulkinnan, mutta niin kuin mainstream-juutalaiset, niin kuin fariseukset ja saddukeukset, niin niillä ei ole varmasti ollut mitään tuollaista tulkintaa.
Tämän takia me siis nähdään apostolien teoissa, että Paavali väittelee tästä juutalaisten kanssa. Tämä ajatus kärsivästä Messiasta ei ollut jotain, mitä juutalaiset olisi etukäteen odottanut. Se oli vasta Jeesuksen elämän aikana ja sen jälkeen, kun kristityille vähän niin kuin klikkasi ja ne yhdisti näitä eri kohtia. Kärsivä palvelija Jesaja 5.3, ihmisen poika Daniel 7, Psalmi 110, Sakaria 9, mitä näitä nyt on, näin edespäin. Nykyään ollaan me sitten kristittyjä tai ei, niin me joka tapauksessa aika usein, jolla me ollaan niinku koulutettuja tutkijoita, niin luetaan vanhaa testamenttia niinku kristinuskon kulttuuristen lasien läpi, ja voi monella vaikuttaa itsestään selvältä, että ne kohdat kertoo Jeesuksesta, mutta hyvä muistaa, että juutalaisilla se ei ollut mitenkään selvää, että ne kaikki kertoo Messiaasta. Totta kai puhumattakaan, että Messias olisi Jumala itse. Nämä oli kristittyjen tulkintoja näistä teksteistä. Paikoittain nämä tulkinnat on hyvinkin asiantuntevia ja osoittaa, miten syvällisesti Pyhä Paavali oli perehtynyt juutalaisten pyhin kirjoituksiin, niin kuin vaikka apostolien teot 13, jossa Paavali ottaa kohti Jesajasta, paristakin eri psalmista ja vielä ekasta kuninkaiden kirjasta, yhteensovittaa ne kaikki näennäisesti toisiinsa liittymättömät kohdat keskenään ja uudelleen tulkitsee ne kertoo Jeesuksesta. Mitä tulee taas näihin filosofisiin argumentteihin Uudessa testamentissa, niin ne ei tietenkään ole esitetty sellaisina syllogismeina, joita me voitaisiin modernista analyyttisen filosofian oppikirjasta odottaa osittain, koska nämä argumentit ei yksinkertaisesti ollut vielä vaan kehittynyt. Ne on vähän niin kuin prototyyppivaiheessa tässä Uudessa testamentissa, mutta totta kai osittain varmaan myös siksi, että se on Raamatun tyyli. Tämä on sellainen kirja, ettei se tarjolla vastauksia suoraan lukijalle. Niitä vastauksia pitää vähän kaivaa. Niin kuin, tiedätkö, kun sä luet jotain matikan kirjaa ja siinä on joku kohta, jota sä et tajua, ja sitten että okei, nyt täytyy kyllä lukea ajatuksella tämä todistus, ja sitten käännät sivuun, ja siellä lukee, todistus on jätetty harjoitustehtäväksi. Niin Raamattu on ehkä vähän sen tyyppinen kirja. Mutta anyway, vaikka nämä todistukset Jumalasta onkin varsin niin kuin tietyssä mielessä vajaismuodoissa, niin me voidaan silti selvästi tunnistaa tästä vaikkapa teleologinen todistus. Me nähdään tällaista luonnollisen teologian ajatusta, miten maailmankaikkeus itsessään kertoo omasta luojastaan. Me nähdään ajatus tietynlaisesta kosmologisesta argumentista, miten kaikki olemassa oleva vaatii Jumalaa ylläpitämään sitä. Hyvin tällainen aristoteleslainen niin kuin, vertikaalinen, liikuttamaton liikuttajatyylinen ajatus. Me nähdään jopa moraalinen argumentti. Ja nyt, kuten mä sanoin, nämä argumentit Jumalan olemassaolon puolesta tässä Uudessa testamentissa on hyvinkin alkeellisissa muodoissa, ja mä ymmärrän, että talo on olemassa ja se vaatii rakentajan, joten siitä seuraa, että myös koko maailmankaikkeus vaatii rakentajan, on nyt argumentti, joka ihan näin esitettynä vuonna 2026 tuskin käännyttää kovin montaa ateistia kristityksi, joten kenenkään ei tarvii vaivautua lähteä kommenteissa kumoamaan näitä argumentteja. Me kaikki kyllä ymmärretään näiden rajallisuus tällaisissa muodoissa. Mutta mun mielestä, jos me suhtaudutaan tähän tekstiin avoimesti ja reilusti, niin meidän on ehkä mahdollista nähdä joku syvällinen ajatus ton esityksen takana, ja me voidaan ehkä lähteä ton luettuamme pohtimaan, mitä salaisuuksia todellisuus meidän ympärillä mahdollisesti pitääkään sisällään. Onko kaikki pelkkää sattumaa ja kaaosta, vai nähdäänkö me ehkä maailmassa jotain säännönmukaisuutta? Ja jos nähdään, niin onko se vaan itsestään selvää, että me kyetään näkemään se, vai vaatiiko se jotain todellisuuden rakenteelta, että siinä ensinnäkin on säännönmukaisuutta, ja toiseksikin, että me voidaan havaita sitä. Tämä on aihe, josta voisi vaikka kirjoittaa koko länsimaisen filosofian historian merkittävämmät teokset. No, anyway. Jopa silloin, kun Paavali käyttää anekdootteja, niin niitä ei varsinaisesti esitetä minään tunteisiin vetovina tarinoina, vaan ikään kuin silminnäkijäkertomuksina. Esimerkiksi silloin, jos Pyhän Paavalin yleisö suhtautuu siihen skeptisesti ja sen täytyy puolustaa itseään, niin silloin se vetoaa silminnäkijäkertomuksiin. Silloin se vetoaa niin kuin yleisesti luotettujen henkilöiden kertomuksiin. Me ei nähdä Paavalit mitään tunteisiin vetoavaa argumentointia. Me ei nähdä, että se yrittäisi herättää kuulijoissaan mitään voimakasta tunteellista reaktioa. Me ei nähdä, että se yrittäisi saada heti kättelys ei-kristittyjä katumaan omia syntejään tai mitään tällaista. Toinen asia, jota me ei nähdä Pyhältä Paavalilta, me ei nähdä, että Paavalilla olisi minkäänlaista tällaista passiivis-aggressiivista pelastajakompleksia ihmisiä kohtaan, jotka ei ole kristittyjä. Päinvastoin, me nähdään, että Pyhä Paavali on hyvin kohtelias ja osoittaa arvostusta niitä kohtaan, joille se puhuu. Esimerkiksi kuningas Herodes Agrippa toisen kanssa Pyhä Paavali aloittaa sen puheenvuoron hyvin kohteliaasti. Toinen hyvin ilmeinen niin kuin potentiaalinen esimerkki tästä voisi olla apostolien teot 17, jos Pyhä Paavali aloittaa
Areopagialla huomauttamalla, miten uskonnollisia ateenalaiset on. Tämä on valtaosassa moderneista käännöksistä, mukaan lukien kaikissa suomennoksissa, jotka löytyy esim. Raamattu.fi-sivulta, tulkittu niin kuin kehuksi, että Paavali kehuu ateenalaisia kuin uskonnollisia ne on, mutta tämä Paavalin käyttämä kreikankielinen sana on monitulkintainen, ja tästä on myös vaihtoehtoinen tulkinta, jos Paavali käytännössä kritisoi ateenalaisia niin kuin taikauskosta. Ja tämän näkemyksen tueksi on olemassa itse asiassa ihan uutta filologista tutkimusta. Näistä Raamatun teksteistä tehdään usein uusia käännöksiä, kun tästä tekstistä tulee uutta tutkimustietoa, ja saattaa olla, että tulevissa käännöksissä tämä kohta käännetäänkin niin, että sit käy ilmi, että tämä onkin kritiikki, eikä kehu Pyhältä Paavalilta. Tämä jää nähtäväksi. Mutta oli mitä oli. Me nähdään, että Paavali on siinä mielessä niin kuin nöyrä ja vilpitön väittelijä, että se kunnioittaa kuulijoitaan, ei mitenkään niin kuin gleisaten, niin kuin sen syyttäjät esimerkiksi Apostolien teot 2.4, vaan niin kuin vilpittömästi ja autenttisesti kehuu niitä ja arvostaa niitä. Ja sitten myöskin kritisoi niitä niin kuin avoimesti ja suoraan, niin kuin mieheltä miehelle niin sanotusti. Pyhän Paavalin puheessa ei ole havaittavissa sellaista samanlaista mun mielestä suoraan sanottua ärsyttävää passiivis-aggressiivisuutta ja tavallaan niin kuin, performatiivista ystävällisyyttä, jota joskus niin kuin moderneilla kristityillä näkyy. Joskus vaikka TikTokissa näkyy, kun joku ateisti postaa jotain kritiikkejä kristiuskosta tai jotain, ja kristityt tulee niin kuin kommentteihin spämmäämään jotain, että Jeesus rakastaa sua tai siunausta tai jotain tällaista. Niin kuin toi on totta. Niin kuin totta kai, että Jeesus rakastaa kaikkia, ja melkein jokaisessa kontekstissa nämä on niin kuin erittäin ystävällisiä asioita sanoa, mutta tuossa tietyssä kontekstissa, jossa mä näen nämä asiat usein sanottavan just sosiaalisessa mediassa, niin siinä on mun mielestä ilmeinen tavallaan niin kuin tommoseen performatiiviseen ja niin kuin, toksiseen ystävällisyyteen naamioitu alentava tai ylimielinen pohjavire, jos nyt käytetään tällaista kringeä terapiasanastoa. Siinä on vähän sellainen ajatus, että mä voin ohittaa ton sun argumentin kristinuskoa vastaan, koska se, että sä et ole kristitty, johtuu pohjimmiltaan vaan siitä, että sä et tunne tätä Jumalan rakkautta, jonka mä tunnen, joten mun pitää täältä ylhäältä niin kuin ojentaa käteni alas ja välittää sulle tämä tieto siitä, että Jumala rakastaa sua. Tämä ei ole mun mielestä mitenkään kaukana siitä, miten joskus jotkut ateistit vähän samalla tavalla ohittaa kristittyjä argumentit sellaisella psykoanalyysillä, että noilla argumenteilla ei ultimaattisesti ole edes mitään väliä, koska kristityt on kristittyjä pohjimmiltaan vaan siksi, koska ne ei kestä epävarmuutta elämän suurissa kysymyksissä tai mitä ikinä, niin niiden on pakko saada niin kuin joku järjestelmä, joka väittää antavansa kaikki vastaukset valmiina tai jotain tällaista. Noissa kahdessa on mun mielestä paljon samaa, ja mun on vaikea uskoa, että tällainen käännytystyö herättäisi ihmisten mielenkiintoa kristinuskoa kohtaan, ehkä päinvastoin. Mä en näe, että apostolien teoissa Pyhä Paavali olisi tehnyt tälleen. Mä en tiedä ketään pyhimystä, joka olisikin tehnyt tälleen. Niin kuin ekassa kirjassa korinttilaisille Pyhä Paavali eksplisiittisesti sanoo, että ei kristittyjen pitäisi tuomita niitä, jotka ei ole kristittyjä. Kristittyjen pitäisi vaan keskittyä itteensä. Evankeliumeissa Herra itse monessa kohtaa ei todellakaan epäröi lopettaa hyvin pikaisesti keskustelua niiden kanssa, jotka ei vaikuta olevan vastaanottavassa tilassa. Jeesus ei millään tavalla tyrkyttänyt itseään väkisin kenellekään, vaan Jeesus oli henkilö, jonka luokse ihmiset itse hakeutui. Ehkä kristittyjen pitäisi keskittyä enemmän itteensä. Ja joo, paraskin puhuja, kun itse teen tätä videoa, mutta silti ehkä kristittyjen pitäisi keskittyä itteensä ja omaan uskonnolliseen edistykseen, niin muut ihmiset näkisivät sen positiivisen muutoksen niissä ja vilpittömästi kiinnostuisi siitä, että millainen uskonto tämä sitten on. Niin kuin, okei, mä näen, miten tämä mun kaveri on muuttunut parempaan suuntaan. Ehkä tässä kristinuskohommassa sittenkin on jotain hyvää. Niin kuin Pyhä Paisios, mahtava moderni pyhimys, niin Pyhä Paisios kerran opetti, että kristinuskon suurimmat viholliset on kristityt itse. Jos me vaan elettäisiin kristinuskon opetusten mukaan, niin maailmassa ei olisi yhtäkään ihmistä, joka ei haluaisi olla kristitty. Mikä on niin totta. Tämä on myös jotain, mistä myös esim. Pyhä Johannes Krysostomus puhuu. Jos mä olisin pyhimys, niin kuin, jos mä olisin niin kuin Pyhä Paisios, niin kaikki mun kaverit kääntyisi kristityksi niin kuin varmaan tämän päivän sisällä. Mutta totta kai mä en oo. Joka päivä 10 kertaa päivässä mä teen tietoisesti valinnan olla olematta niin kuin Pyhä Paisios, ja kaikki mun kaverit ei käänny kristityiksi. Mä veikkaan, että kristittyjen ei pitäisi koittaa mainostaa kristinuskoa niiden oma mielen mukaisesti, vaan pitäisi katsoa, miten Pyhä Paavali mainostaa sitä ja mitä pyhimykset on levittänyt kristiuskoa. Mutta joo, anyway, näihin itse tutkiskeleviin tunnelmiin on varmaan hyvä lopettaa tämä video.
Tämä oli tosiaan analyysi siitä, miten Pyhä Paavali puolusti kristinuskoa. Toivottavasti se oli mielenkiintoinen. Pystyttiin mun mielestä osoittaa aika uskottavasti, ettei Paavalin missio ollut verota ihmisten tunteisiin, vaan antaa täysin kohtuullisia argumentteja. Seuraavat videot tulee olemaan filosofisesti vähän korkealentoisempia. Näiden argumenttien korkealentoisuus kasvaa ajan funktiona, niin kuin nyt voisi olettaa. Mut joo, ei mitään. Riemukasta koulujen alkuun kaikille.